Ilkka Vakkuri on erittäin aktiivinen suomalainen vloggaaja, joka tuottaa päivittäin lukuisia, useimmiten ajankohtaisia asioita sivuavia videoita YouTubeen. Hänen kanavallaan on yli 16 000 tilaajaa ja hänen videonsa keräävät tuhansia katselukertoja. Siksi minusta on tärkeää puhua siitä, miten Ilkka Vakkuri valehtelee. Ilkka Vakkuri on entinen ammattiupseeri, joka virastaan erottuaan luki itsensä teologian tohtoriksi Yhdysvalloissa. Vuonna 1995 hänestä tuli myös Israelin ystävät -yhdistyksen toiminnanjohtaja ja yhdistyksen Shalom-lehden päätoimittaja. Suurelle yleisölle Vakkuri on luultavasti tuttu lähinnä Ylen tuottamista Kulttijohtajat ja Saarnaajat podcasteista. Ohjelmatiedoissa häntä nimitetään kulttitutkijaksi. En ole kuitenkaan löytänyt mitään todisteita siitä, että Vakkuri olisi koskaan työskennellyt minkäänlaisena tutkijana. Myöskään ainuttakaan hänen julkaisuaan väitöskirjaa lukuun ottamatta ei löydy yhdestäkään kotimaisesta tai kansainvälisestä tieteellisten artikkelien tietokannasta. Ja tutkijan titteliä hän saisi käyttää vain, jos julkaisee tieteellistä tutkimusta. Tällainen selkeästi todennettavista tosiasioista valehteleminen on kuitenkin vain yksi Vakkurin epärehellisyyden muoto, jota aion käsitellä tässä videoesseessä. Kyse ei ole myöskään viattomista erehdyksistä. Kun aikanaan esitin hänen videoidensa kommenteissa asiallista kritiikkiä, Ilkka piilotti kommenttiin näkymästä muille katsojille, vaikka hän joskus edelleen vastailikin niihin seuraavilla videoillaan. Vakkurilla on tietysti oikeus tuutata mitä tahansa juttuja nettiin haluaa, eikä hänellä ole mitään velvollisuutta vastata kommentteihin. Tämä video ei olekaan tarkoitettu niinkään hänelle, vaan varoitukseksi hänen katsojilleen siitä, etteivät Ilkka Vakkurin kertomat asiat useinkaan ole todenmukaisia ja rehellisiä. Tämä on mielestäni tärkeä asia tuoda esiin, kun ottaa huomioon hänen katsojakuntansa koon ja sen, että jotkut tukevat häntä nykyään jopa rahallisesti. Seuraavaksi käyn läpi joitakin esimerkkejä Ilkka Vakkurin esittämistä suoranaisista valheista. Vakkurista tuli yhtäkkiä ilmasodankäynnin asiantuntija, kun hänen uusi idolinsa Elon Musk twiittasi viime marraskuussa kriittisen näkemyksen Suomenkin ostetuista F-35-hävittäjistä. Pian Ilkka tiesikin kertoa, että koko HX-hanke oli korruptoitunut ja ruotsalainen JAS Gripen oli todettu ylivoimaiseksi F-35 verrattuna. On tullut koko ajan viestiä, että tämä F-35 juttu on sovittu juttu, eikä se kyllä kestäkään mitään tarkastelua. Sillä tämä Gripen on alusta asti suunniteltu operoivaksi maantietukikohdista. Sehän on ainut järkevä. Sillä on ulkomaalaisia, tässäkin on 3 tutkijaprofessorin arvio, että juuri sillä lailla, mitä Ukrainassa ja myöskin miten Suomessa niitä koneita parhaiten voisi käyttää, niin tämä Gripen on ihan ylivoimainen. Vakkuri perusti väitteensä vuonna 2022 julkaistuun brittiläiseen raporttiin, josta Tekniikka- ja talouslehti oli uutisoinut. Minäpä hankin alkuperäisen raportin käsiini, ja siinä ei mainittu F-35 lainkaan. Paperovain esitti, että Gripen voisi olla hyvä kone Ukrainan käyttöön. Vakkuri myös valehteli kirkkain silmin F-35 ominaisuuksista. Siis aivan älytöntä, että meillä olisi koneet siellä kuin tatit jossakin Rovaniemen lentokentällä, sotilaslentokentällä, josta jo koko ajan voidaan nähdä, missä ne on, ja voidaan tehdä yllättävä isku ja vaikka mitä. Jos aiotaan, se on sama, pitää olla niin kuin Ukrainakin on oivaltanut venäläisiä, siis Ukrainaa vastassa on venäläiset. Ja on oivaltaneet, ettei niitä lentotukikohdissa voi pitää niitä koneita, vaan ne pitää olla, että ne saadaan maantieltä lähtemään yllättäen ja ne pitää olla piilossa. Tämän lisäksi Gripenin on integroitu MPDA:n erittäin kyvykkäänä pidetty pitkän kantaman Meteor-ilmatorjunta taisteluohjus. Oleellista tässä on se, että huomautin Vakkurille näistä vääristä tiedoista hänen videonsa kommenteissa, ja niiden korjaamisen sijaan hän alkoi esittää vielä hurjempia väitteitä. Niin kuin jos ajatellaan niin kuin Suomen olosuhteissa, se iskisi Venäjälle. Siis se on hyökkäyskone. Sen on tarkoitus hyökätä. Se ei ole puolustukseen suunniteltu kone ollenkaan. Ja tuo kone, niin sen erikoisuus on se, että se voi ampua myöskin, kun se sovelletaan, niin ydinohjuksen. Eli nyt siis sillä on tämmöinen pelotevaikutus tarkoitus olla, ja sen on tarkoitus olla tarvittaessa ampumassa ydinohjuksen Venäjälle.
F-35 tosin on jo suorittanut ilmapuolustustehtäviä Israelissa. Enkä minä ainakaan tiedä, mistä Vakkurisen ydinaseen suomalaisiin F-35 meinasi hankkia. Ja tämmöistä pientä valehtelua Vakkurin videossa on ihan jatkuvasti. Esimerkiksi kun olin tekemässä tätä videota, Ilkka julkaisi vlogin, jossa hän puhuu Suomen sotilastiedustelun uudesta raportista. Ilkka väittää, että on sanottu, että ei olisi välitöntä uhkaa, mutta uhka on. Mutta nyt alkaa sotilastiedon pitää, että on ihan välitönkin uhka. Melkein arvasinkin jo miten käy, mutta latasin silti tuon sotilastiedustelun raportin ja etsin siitä hakusanalla välitön. Luetaan ääneen. Suomen NATO-jäsenyys ei ole aiheuttanut merkittäviä muutoksia Venäjän sotilaallisen toiminnan tasossa, eikä Suomeen kohdistu välitöntä sotilaallista uhkaa. Tätä pikkuvalehtelua on näissä Vakkuri-videossa ihan koko ajan. Toinen esimerkki isommasta asiasta, josta Vakkuri on valehdellut toistuvasti, on Yhdysvaltain vuoden 2020 vaalit. Ilkkahan on suunnaton Trumpin fani, mihin palaa vielä tuonnempana. Toisen suuren Trumpin fanin professori Markku Ruotsilan tavoin Ilkkakin on toistuvasti väittänyt, että vuoden 2020 vaalien äänestys olisi ollut lainvastainen. Eräs kelpo esimerkki liittyy Pennsylvanian ennakkoääniin. Ennakkoäänethän ovat jenkkivaaleissa iso kiistakysymys, koska sikäläiset vaalit ovat arkena ja pienitulosten, useimmin demokraatteja äänestävien, on usein vaikea ehtiä äänestämään. Siksi demokraatit pyrkivät lisäämään ennakkoäänestysmahdollisuuksia ja republikaanit vähentämään ja estämään niitä. Ilkka hyppäsi tähän junaan ja väitti seuraavaa. Esimerkiksi Pennsylvanian korkein oikeus, nämä käsittelythän vie kauan, mutta päätyi, taisi olla noin vuosi sitten, siihen, että nämä oli perustuslain vastaisia, nämä postiäänet, ja 2,5 miljoonaa postiääntä hyljättiin. Eli käytännössä se olisi muuttanut vaalituloksenkin kokonaan toisenlaiseksi. Useampikin oikeusjuttu Pennsylvanian ennakkoäänestyksen perustuslaillisuudesta on tosiaan päätynyt Pennsylvanian korkeimman oikeuden käsiteltäväksi. Paha vaan Ilkalle, mutta oikeuden päätökset ovat netistä löytyviä julkisia asiakirjoja, ja minä tongin näitä kanteita koskeneen yhteispäätöksen käsiin. Luetaanpa. Before the court now is a question of whether the General Assembly overstepped the bounds of this power and violated our Constitution when it enacted legislation that allows for universal mail-in voting. For the reasons that follow, we find no constitutional violation. Joku voisi taas ajatella, että Vakkuri erehtyi vilpittömästi. Professori Ruotsila, joka jostain kumman syystä edelleen pääsee televisioonkin, on väittänyt tätä ihan samaa asiaa. Mutta Vakkuri on jatkanut myös tämän jutun levittämistä sen jälkeen, kun huomautin hänelle väärästä tiedosta ja linkkasin myös tuon dokumentin. En tiedä mitä muuta tämä on kuin tahallista valehtelemista. Ilkka myös väittää, ettei Trumpin kannattajien hyökkäys Kapitoliin kesken presidentinvaalien tuloksen vahvistamisen ollut mikään iso juttu. Edelleenkin on outoa, että miten ne ovet on saatu auki, kun ei näillä nyt ollut varsinaisia aseita. Niin miten ihmeessä ne ovet on saatu auki. Ja vaikuttaa nyt siltä, että ne ovet on tarkoituksella avattu ja tässä järjestettiin tämmöinen näytelmä. Niin siellähän paljastuukin, että ei ne siellä edes paljon metelöön ottaa, vaan valokuvia niin kuin turisteja. No niin kuin turisteja siellä ja juttelee ihan kaikessa rauhassa näiden vartijoiden ja poliisien kanssa ja toivottaa siunausta niille ja kaikkea hyvää. Valehdella voi myös jättämällä asioita sanomatta, kuten kun puhutaan Mellakan uhreista. Eli tilanne on se, että ilmeisesti ainut, joka siellä on kuollut, on murhattu, on tämmöinen sotaveteraani, joka oli siellä kärkijoukkojen mukana menossa sinne Capitol Hillin sinne sisätiloihin. Ja oven läpi hänet ammuttiin raasti kuoliaaksi. Ammuttu nainen Ashley Babbitt tosin oli tunkeutumassa väkivalloin viimeisen barrikadin yli kongressin jäsenten kimppuun. Lisäksi Ilkalta jää sanomatta, että 138 poliisia loukkaantui tuona päivänä. 4 heistä teki seuraavan vuoden aikana itsemurhan traumojensa ja vammojensa vuoksi. Lukuisat heistä saivat aivovammoja, 1 menetti silmän, 1 sormen, 1 puukotettiin naamaan, mutta heistä Vakkuri ei puhu mitään. Tämän videon tekemisen aikana Ilkalle niin rakas presidentti Trump käytännössä hyppäsi Venäjän puolelle Ukrainan sodassa
ja alkoi sättiä Ukrainan presidentti Zelenskiä. Lopputulos oli niin herkullinen esimerkki siitä, miten Ilkka puhuu mustaa valkoiseksi, etten malta olla esittelemättä sitä tässä. Hän ei esitä mitään sellaista väitettä, että Zelenski olisi aloittanut jotain sotaa tai ukrainalaiset, vaan hän puhuu siinä yhteydessä ihan selvästi tästä Bidenista, että miten Biden sai aikaan sen sodan. Eli Biden sillä tavalla aloitti sen sodan, että se ei pistänyt Putinille kampoihin ja että hän olisi laittanut. Sen hän sanoi. Kuunnellaanpa, mitä Trumpilta kysyttiin. Do you have any message for Ukrainians who after 3 years of fighting might feel betrayed or disappointed at not having a seat at these initial talks in Saudi Arabia? Ja mikä oli Trumpin vastaus? Today I heard, oh, well, we weren't invited. Well, you've been there for 3 years. You should have ended it 3 years. You should have never started it. You could have made a deal. Trumpilta siis kysyttiin, mitä hän haluaisi sanoa nimenomaan ukrainalaisille, jotka eivät saaneet olla mukana Yhdysvaltain ja Venäjän neuvotteluissa Saudi-Arabiassa. Ja vastauksena hän syytti nimenomaan heitä sodan aloittamisesta. Ilkan höpinä siitä, että puheena olisi ollut Biden, on suorastaan lapsellinen hätävale. Ei Trump mitään sano, että tämä Zelenski on joku diktaattori. Ei tuossa puheessa, mutta puheen jälkeen somealustallaan tekemässään postauksessa Trump sanoo: "A dictator without elections, Zelensky better move fast or he is not going to have a country left." Jälleen Ilkka valehtelee kirkkain silmin asioista, jotka kuka tahansa voi tarkastaa itse. Jotkin Vakkurin valheet ovat suoranaisia salaliittoteorioita, kuten väite, jonka mukaan suomalaisten medioiden uutiset tehtäisiin Amerikassa demokraattipuolueen päämajassa. Nyt on hyvä varmaan seurata, että mitenkäs nämä CNN esimerkiksi, jota Suomen media tekee yhteistyösopimuksen, valtamedia on tehnyt sen kanssa. Eli Iltalehti, Ilta-Sanomat, Helsingin Sanomat ja Ylekin taitaa sen kanssa tehdä yhteistyötä. Ylen uutiset tulevat ulkomaan uutiset pääasiassa tämän CNN:n kautta, eli yhden amerikkalaisen poliittisen ryhmän näkemyksiä ne edustavat. Eli toisin sanoen koko tämä 1 miljoona ihmistä Suomessa siis päivittäin on alttiina tämmöiselle manipuloinnille. Ei siis CNN yhtään peittele sitä. Se on yhden poliittisen puolueen propagandakoneisto. Ja nyt siis verovaroin pidetään yllä järjestelmää, joka on itse asiassa upporikas ja joka pyrkii siis, joka ei tarvitse meidän verorahoja ollenkaan, siis CNN. Tähän voi mennä johonkin vaiheessa, että Suomen Yle yhdistyy tämmöiseen amerikkalaiseen CNN ja CNN rupeaa maksamaan meidän toimituskulut. Tämä väite perustuu oikeastaan 2 eri valheeseen. Ensinnäkin Vakkuri väittää, että kaikki kotimaiset mediat olisivat tehneet sopimuksen amerikkalaismedioiden kanssa siitä, että ne luovuttavat journalistisen päätöksenteon jenkkeihin. Mitään suoranaista todistetta Ilkka ei ole tälle väitteelleen koskaan esittänyt. Luullakseni tässä on pohjalla tämä Sanomakonsernin ja CNN:n vuonna 2016 tekemä sopimus uutismateriaalin käyttömahdollisuuksista. Mikäli tämä on se, mihinkä Ilkka viittaa, hän osoittaa murheellista ymmärtämättömyyttä median toiminnasta. Eri uutislähteet kilpailevat nykyään siitä, kuka saa tiedon nopeammin katsojille ja lukijoille verkossa. Kukaan ei pärjää vain omilla kirjeenvaihtajillaan. Yhteistyö eri medioiden välillä on välttämätöntä ja täysin tavanomaista. Mutta se ei tarkoita sitä, että journalistista päätöksentekoa ulkoistettaisiin mihinkään. Tämän mediavalheen toinen osa on tietysti se, että demokraattipuolue puolestaan kontrolloisi Yhdysvaltain medioita. Suomessahan sitten ei paljon puhuttukaan tämän Hillary Clintonin paperit, niin silloinhan paljastui, että Amerikan media ihan suoraan ottaa ohjeita tästä demokraattisesta puolueelta. Kaikki kuvat ja kaikki jutut ja kaikki suunnitellaan sen mukaan ja ei se varmaan sitä miksikään ole muuttunut.
Ilkka tekee vaan tässäkin sen virheen, että valehtelee lähteistä, joita voi tarkastaa. Hillary Clintonin vuodetut sähköpostit ovat nimittäin luettavissa WikiLeaksin arkistosta, eikä niistä löydy ainuttakaan viestiä, jossa esimerkiksi määrättäisiin, mitä kuvia medioiden kuuluu käyttää. Eli Vakkuri puhuu tässäkin roskaa. Vakkuri ei myöskään käytä lähteitä rehellisesti. Yleensä hän tuntuu seuraavan uutisia lähinnä iltapäivälehtien avulla, mutta hiljakkoin törmäsin kuitenkin hyvään esimerkkiin siitä, miten Ilkka on tarkoituksella epärehellinen lähteiden kanssa, jos tarve vaatii. Kuten sanottu, Vakkuri ihannoi Donald Trumpia ja Elon Muskia. Tästä syystä hänelle onkin ollut tärkeää todistaa väkevästi, miten hienoa jälkeä tuo Amerikan ketamiinilla käyvä Rasputin on saanut aikaan toiminnan laillisuudesta 5. Ilkka tietää esimerkiksi kertoa, että Yhdysvaltain kansainvälisen kehityksen rahasto USAID on paljastunut massiiviseksi toimijaksi globaalissa mediakentässä. Viimeaikaisten tietojen mukaan järjestö on tukenut peräti 6200 toimittajaa. Ei tosin ole mikään paljastus, että USAID tukee pienien medioiden toimintaa ympäri maailmaa. Esimerkiksi tässä täysin avoimesti netissä tarjolla olevassa vuoden 2021 budjetissa kerrotaan, miten itsenäistä mediaa tukemalla pyritään vastustamaan muun muassa Al-Qaidan propagandaa Afrikassa ja Venäjän viestintää Ukrainassa. Sen lisäksi, että tuo Ilkan lukema juttu kuulosti minusta epäilyttävältä, kiinnitin huomiota siihen, että ei Vakkuri kertonut, mistä lähteestä hän tekstiä resitoi. Onneksi Veijo Google kertoo sen meille helposti. Ja kappas. Ilkkahan käyttää lähteenään Nyky-Suomi valeuutissivustoa. Sivuston taustallahan häärää tunnettuja pitkän linjan Venäjä-propagandisteja, kuten Juha Korhonen. Ja sisältö on sen mukaista. Täällä ihastellaan esimerkiksi, mitä hienoa korjaustyötä Venäjä on Mariupolissa tehnyt, ja miten uusi maailmanjärjestys on ihan kohta nurkan takana. Vähintäänkin Ilkka siis käyttää täysin luokattomia lähteitä, jos ne vain tukevat hänen mielipiteitään. Mutta minusta on myös syytä epäillä, että hän esimerkiksi tässä tapauksessa tiesi, mitä roskaa puhuu, ja siksi ei kertonut lähdettä. Selkeän faktoista valehtelun lisäksi Ilkka Vakkurilla on paha tapa keksiä sanoille ihan uusia merkityksiä. Näiden avulla hän sitten puolustelee mielipiteitään ja parjaa ihmisiä, joista ei pidä. Samassa tarkoituksessa Vakkuri myös perustelee asioita omalla mielikuvituksellaan. Otetaan näistä pari esimerkkiä. Mutta on pyydetty kannanottoa tähän mielenkiintoisen sanaan kuin populismi. Siis ajatelkaapas nyt, miten tätä nyt on vääristelty. Popular tarkoittaa suosittua, kansan suosimaa. Kaikkihan haluaa olla kansan suosimia. Jo sitten ainut, joka ei ole populistinen, tämän normaalin populistimääritelmän mukaan, on perussuomalaiset. Tässä on vaan se ongelma, että populismi ei tarkoita sitä, että halutaan olla popular, suosittu. Termille on politiikan tutkimuksessa vakiintunut merkitys, ja kun puolueen perustaja vielä teki aiheesta itse gradunkin, luetaan sieltä hänen käyttämänsä määritelmä, jonka alun perin on kirjoittanut tutkija Peter Wiles. Populismi on liike, joka perustuu seuraavalle pääpremissille. Hyvä asuu yksinkertaisissa tavallisissa ihmisissä, joita kansasta on valtaosa ja heidän kollektiivisissa traditioissaan. Populistit painottavat enemmän moraalisia katsontakantoja kuin tarkalleen rajattua ohjelmaa. Populismi on anti-intellektuaalista, eikä sillä ole juurikaan tarkkaa ideologiaa. Populismi on anti-establishmentista, ja se syntyy niiden ihmisten keskuudessa, jotka tuntevat olevansa vallankäytön ulkopuolella. Populismi on uskonnollista ja vihamielistä tiedettä ja tekniikkaa kohtaan. Tämän lisäksi populismiin liittyy nostalginen menneisyyden ihannointi. Täsmää aika hyvin perussuomalaisiin. Huomautin tästä Ilkalle, ja pian hän videollaan valitti, että vokettajat ovat muuttaneet sanan sisältöä. Populismi on keksitty tämmöiseksi hyökkäyssanaksi niitä vastaan, jotka vastustavat juuri tällaista, sanotaanko, tämmöistä trendiä, mikä nyt on menossa, tämä kulttuurivallankumoukset ja kaikki, jota johtaa semmoinen pieni eliitti. Niin nyt on keksitty, että eliitin vastustaminen onkin jotenkin populismia. Paha vaan, että Wiles kirjoitti tuon määritelmän vuonna 1969, joten ei vaikuta niinkään vokettajien juonilta kuin siltä, että Vakkuri valehtelee tässäkin asiassa.
Toinen termi, jolle Ilkka hiljakkoin keksi uuden merkityksen, on liberaalidemokratia, jota hän kuuli inhoamansa presidentti Alexander Stubbin käyttävän uuden vuoden puheessa. Monessa liberaalissa demokratiassa on viime vuosikymmenen aikana näkynyt vahva polarisaation nousu. Pienenä kansakuntana meillä ei ole siihen varaa. Muuten nyt mä vasta tajuan, sieltähän se sanakin tulee. Nehän puhuu CNN:ssä liberaalidemokraatteja. Ja jos Amerikasta joku, joka on demokraattien kannattaja, niin hän korostaa sitä, että hän on liberaali. Eli tässä nyt ollaan ihan selvästi aika oudoissa vesissä. Sehän tarkoittaa sitä, että silloin kun demokratia rajataan, missähän on diktatuuria. Silloin ei ole demokratia. Ei ole olemassa mitään liberaalia demokratiaa, eikä tosiaan konservatiivista, on olemassa vain demokratia. Ja nyt Stubb edustaa tätä samaa linjaa, mitä tämä amerikkalainen demokraattinen puolue ja nämä vastaavat. Eli he eivät ole ajamassa demokratiaa, vaan heidän liberaalia käsitystään demokratiasta. Ja se on aivan eri asia. Ja se on ihan huolestuttava, että se on voitu yhteiskuntaan näin junailla. Minusta on vähän surullista, ettei tohtorismies tunne sellaisia modernin yhteiskunnan peruskäsitteitä kuin liberaalidemokratia, mutta selitetään nyt. Liberalismi tarkoittaa tässä yhteydessä 1700-luvulla valistusaikana syntynyttä filosofista liikettä, jota edustivat esimerkiksi John Locke ja Montesquieu. Sen periaatteet ovat yksilönvapaus, ihmisoikeudet ja valtion vallan hajauttaminen eri toimijoille. Tämä liberalismi on modernin länsimaisen demokratian perusta, ei jokin juoni sen rajaamiseksi. Ilkka on myös väärässä siinä, että olisi vain demokratiaa. Esimerkiksi demokratian kehtona pidetty antiikin Ateena ei ollut liberaalidemokratia, koska se ei perustunut yleismaailmallisille ihmisoikeuksille. Nykyäänkin esimerkiksi Unkarin pääministeri Viktor Orbán on levittänyt ajatusta illiberaalista demokratiasta, jossa kyllä äänestettäisiin, mutta yksilön oikeuksia rajattaisiin voimakkaasti valtion edun vuoksi. Jännästi tämä ei kauhistuta Vakkuria, vaan hän on monasti kehunut Orbánin politiikkaa. Sen lisäksi, että Vakkuri keksii sanoille uusia merkityksiä, hän myös mielellään kuvittelee tilanteita, joista voi sitten itse uhriutua. Yleensä tämä toimii niin, että jotain Ilkan inhokkia ei mediassa haukuta niin kuin hän toivoisi. Tältä pohjalta Ilkka sitten kertoo katsojilleen keksimänsä tarinan, että jos joku hänen suosikkinsa olisi samassa tilanteessa, hän voi kuvitella, että media olisi varmasti paljon ilkeämpi. Ja se on siinä. Jotenkin Ilkan mielikuvitus onkin jo todistanut median puolueellisuuden, hänen inhokkiensa pahuuden ja hänen suosikkiensa aseman uhrein. Totta kai meidän toimittajat sai, niin kuin kaikista Stubbinkin toiminnasta, niin he saisivat vaikka mitä juttuja, jos he taustoja selvittäisivät ja tutkisivat ja penkoisivat. Mutta huomattako, he ei pengoi yhtään mitään. Normaalisti, jos vaikkapa Riikka Purran asunnon kellarissa turvamies olisi ampunut itsensä tai Jussi Halla-ahon tai jonkun tämmöisen, niin kuulkaa, kyllä pengottaisi ja koko ajan mietittäisi, että onko Riikka Purra sanonut jotain, tehnyt tai Halla-aho, onko siinä jotain sellaista, kun se on työpaikalla, niin mihinkä se voi liittyä. Sitä pekuloitaisi ja kaikkea. Sivistystä. No mitä ihmeen sivistystä tämä on, että heitetään sontaa toisten päälle tai itse asiassa tyydytetään oppilaiden edessä, kun kuulutaan vähemmistöön, että on joku vammainen, niin silloin semmoisen saa, jos onkin sankariteko ja järjestelmä eikä minkäänlaista rangaistusta. Voitte kuvitella, että joku konservatiivi lähtisi jotakin tämmöistä tekemään julkisella paikalla tai jossain yliopistossa, niin kuulkaa, kyllä varmaan löytyisi pykälä, millä ja kauheat puheet, että mitä hirveätä on tapahtunut ja miten siveellisyyttä loukkaavaa ja näin poispäin. Oliko näissä esimerkkeissä kysymys muusta kuin siitä, että Ilkka kuvitteli, että jotain voisi tapahtua? Ei. Kuten edeltävistä esimerkkeistä on ehkä käynyt selväksi, Ilkan monitahoiset pohdinnat eivät useinkaan perustu asiasisällölle, vaan sille, kenestä puhutaan. Siksi onkin hauskaa, että hänen kestovalituksen aiheensa on median puolueellisuus. Onhan sen täytyy nyt olla aika erikoista, että
välillä tosiaan, kun median kannalta tulee oikea johtaja tai oikea henkilö, niin vaikkapa Ranskaan tuli tämä Macron, kun se oli median suosikki, niin ei hänestä paljon mitään negatiivista, vähän jotain sanotaan. Ja sitten jos on semmoinen Ranskassa vaikka presidentti, joka ei ole median suosikki, niin joka päivä hänestäkin löydetään jotain hirveän hankalaa ja pahaa ja koko Ranska on ihan sekaisin. Ja sitten taas kun on mediamyönteinen tai media tykkää tai josta siis kuka sen päättää, mitä media pitää sankarina ja ketä konnana. Mutta kun tässä olen hyvän aikaa Vakkurin videoita katsellut, täytyy sanoa, että ei kenelläkään ole niin vahvoja suosikkeja ja inhokkeja kuin hänellä itsellään. Eikä oikein mitään häpyä siinä, kuinka puolueellisesti hän ihmisiä arvioi. Otetaanpa taas esimerkkejä. Ilkalle oli luonnollisesti vaikea paikka, kun hänen ihailemansa puolueenjohtaja Riikka Purra narahti siitä, että hän oli aikanaan Skriptafoorumilla hekumoinut kerjäläisten päälle sylkemisellä ja joukkoampumisella ja kutsunut perussuomalaisten perusäänestäjiä köyhiksi läskeiksi. Mutta Ilkka halusi antaa anteeksi. Oleellista on se, mitä ihminen on sillä hetkellä, eikä se, mitä hän on ollut menneisyydessä tai mitä hän tulevaisuudessa arvioidaan olevan. Se, mitä ihminen todellisuudessa sillä hetkellä on. No hyvä. Olemme määritelleet, ettei poliitikon 15 vuoden takaisella sanomisella ole merkitystä. Vai mitä, Ilkka? Eli että meillä on presidentti, joka on esiintynyt ihan avoimesti noin 15 vuotta sitten, tai nyt siis 16 vuotta, mutta joka tapauksessa, että hän on federalisti. No entäs soveltaako Ilkka itseensä samoja standardeja kuin muihin? Eli eikä se nyt kerta kaikkiaan kuin kenenkään elämä kaadu siihen, että käytetään vaikka neekerisanaa jo. Ei mun elämäni kaadu siihen, että sanotaanko neekerisana tai ei. Transua. Ai, että on se kova. Ei ole moksiskaan, vaikka solvataan sellaisia vähemmistöjä, mihin mies itse ei kuulu. Kyllä, huumorintajua piisaa. Ei tuollaista huumorimiestä varmaan sekään harmittaisi, jos vaikka nuorempi naispääministeri TikTok-videolla sanoisi, että jäitä hattuun boomerit. Eihän Ilkka. Ilkka. Joku voi päin naamaa pilkata esimerkiksi boomereita, että relatkaa. Hän ajatteli tämmöisillä rajuilla toimenpiteillä kännissä tällä lailla toimimalla ja vanhempaa boomeri-ikäpolvea morkkaamalla, että hän saa nuoret innostumaan itsensä taakse. No Ilkkahan poltti koko sulaketaulunsa ja kirsi tästä boomerisanan käytöstä koko loppuhallituskauden. Vakkurin kaksinaismoralismin kruununjalokivi on kuitenkin hänen sammumaton rakkautensa Donald Trumpiin. Vaikka Vakkuri ei tosiaan käsittääkseni ole koskaan tutkinut kultteja, hänen esittämänsä ajatukset kulteista ja kulttijohtajista ovat tässä yhteydessä kiintoisia. Kulttihan alkaa syntyä varsinaisesti siinä vaiheessa, kun kulttijohtaja tekee sellaisia tekoja, jotka niin kuin tässä holtittomuutta, vastuuntunnottomuutta, kypsymättömyyttä, harkintakyvyn puutetta. Ne ovat tyypillisiä juuri kulttijohtajille. Ja kun ne alkavat esiintyä, niin nämä kultin kannattajat, niin sen sijaan, että he rupesivat miettimään, että kylläpäs nyt tässä on korjattavaa ja epäkohtaa, että tämä alkaa olla vähän vaarallinen tämä kulttijohtaja, hänet pitäisi niin kuin pysäyttää. Siihen kuuluu se, että kulttijohtajan pysäyttämiseen kuuluu se ehdottomasti, että kulttijohtaja rupesi myöntämään nämä virheensä, mitä hän tekee. Se kulttijohtajuus todella syntyy siitä, että kulttijohtajan pitää tehdä väärin, olla välinpitämätön, jolloin se hitsaa sitä kulttia yhteen, koska joko pitää ajatella, että se kulttijohtaja on täysin mätä ja valehtelee ja tekee kaikkea sellaista. Ja se on taas liian raskasta, kun on ruvennut seuraamaan sitä kulttijohtajaa, ihailemaan, palvomaan ja kaikkea sellaista.
Nuo olivat siis Ilkan luonnehdintoja lähinnä Sanna Marinista ja hänen brändistään. Mutta kuunnellaanpa edellä lausuttu mielessä, mitä mieltä Ilkka on Donald Trumpista. Trump on voimakkaasti mennyt Ukrainan rinnalle siinä merkityksessä, että Trump on vaatinut, että Venäjän pitää tulla voimakkaasti vastaan niissä rauhan ehdoissa Ukrainaan. They may be Russian someday. Ja se on taas liian raskasta, kun on ruvennut seuraamaan sitä kulttijohtajaa, ihailemaan, palvomaan ja kaikkea sellaista. Eli Trumpin suunnitelma, hänellä on siis suunnitelma jokaisen konfliktin, sodan, vastaavien varalle. Mitäskö soittaa Trumpille, että hoitakaa se homma niin, että Trump sanoo seuraavan ukaasin, että jokaisen maan pitää hoitaa sitten vielä 1 tai 2% tätä siviilipuolustusta, infraa ja muuta. Ainut olisi, että Yhdysvallat armahtaisi meitä ja Trumpin pilkkaaminen loppuisi ja me sanottaisiin, että herra presidentti Trump, Suomi on valmiina kuuntelemaan antamianne ohjeita Suomen pelastamiseksi. Hän on ainut, joka voi jotakin tehdä. See, I told you Krusty would come. Just like I said. He's gonna bring us food and water and smite our enemies. Jokainen toki vetäköön omat johtopäätöksensä, mutta minusta Ilkka on Trumpin fanittamisessaan mennyt sellaisiin äärimmäisyyksiin, että tuo alkaa vaikuttaa jo harhaiselta. Nähdäkseni Vakkurin suhtautuminen Trumpin hahmoon täsmää täysin siihen, miten hän itse esittää kultin toimivan. Koska hän on niin pitkäaikaisesti ja julkisesti ihaillut Trumpia, hän ei enää kykene minkäänlaiseen järkevään uuden hallinnon politiikan analyysiin. Edellä esitetty ei tosiaankaan ollut tyhjentävä katsaus Ilkka Vakkurin vlogissaan osoittamaan epärehellisyyteen. Esitin tässä lähinnä esimerkkejä, jotka löysin helposti ja jotka sopivat tällaiseen videoformaattiin. Luullakseni Ilkan ensireaktio tähän tulee olemaan, että tämmöinen kritiikki on törkeä hyökkäys hänen sananvapauttaan vastaan, joten sanotaan nyt jo tässä, että tämä video ei vaikuta Ilkan sanomisen vapauteen yhtään mitenkään. Eikä sen ole tarkoituskaan vaikuttaa. Sen sijaan toivon näillä esimerkkeillä vaikuttaneeni hiukan niiden ihmisten ajatteluun, jotka ovat kuunnelleet Ilkkaa sillä oletuksella, että hänen sanomisiinsa ajankohtaisista asioista kannattaa luottaa. Tämä projekti oli myös minulle itselleni keino opetella videoeditointia, joten en tiedä tulenko jatkamaan jonkinlaisten videoiden tekemistä jollain aikataululla, joten sanon tässä varmuuden vuoksi sekä hyvästi että näkemiin.